Tervetuloa tähän kohtaamisen sarjaan RTV:llä. Tällä kertaa vieraanani on Risto Ahlberg. Ja me olemme Riston kanssa aikaisemminkin puhuneet ja keskustelleet näistä asioista, mutta koska Risto ei välttämättä halua tai koe sitä kovin tärkeäksi paneutua menneisyyden asioihin tai historiaan, niin aloitamme tästä hetkestä. Joo. Tervetuloa. Kiitos. Ja sitten kerron, että miksi en puhu menneisyydestä. Se on koska hyvä. Perustelen sitä, koska mulla on yksi ystävä siellä kahvila Oskarissa Lahdessa, missä paljon istun. Nykyisin asun siinä ihan tosi lähellä. Niin tämä kaveri käy terapiassa ja mä kerran kysyin sitten, että minkä takia sä käyt terapeutassa. No sen takia, koska mua ei rakastettu lapsena. Ja sitten mä sanoin sille, että sä voit muuttaa menneisyytesi, että jokainen ihminen valitsee tämän hetken tarpeisiin menneisyyden. Ja se kaveri vähän suutahti siitä, koska silloinhan siltä olisi viety se paha olo pois, minkä se huono menneisyys oli aiheuttanut. Ja ihminen haluaa luopua siitä. Sä niin kuin varmistit sen, että hän suutahti tästä asiasta. Joo, se on ihan varma, mutta ei hän on hyvä kaveri, se suutahtaminen meni ohi, mutta piti mua varmaan hyvin omituisena. Että koska monet asiat, mitä me luullaan ja mitä meille on tässä maailmassa opetettu, niin onkin päinvastoin. Esimerkiksi just juuri se, että jos toistetaan se, että me teemme menneisyytemme tämän hetken tarpeisiin. Riippuu, että mulla on yksi ystävä, hyvä ystävä, niin nuori nainen, kenen kanssa me ollaan tehty semmoinen salainen, nyt se paljastuu, salainen juttu, että ihminen on joko ykköstilassa tai kymppitilassa. Se oli aikaisemmin toisinpäin, että kymppi oli se paras, mutta sitten me huomattiin, että tämä on pois oppimista tämä meidän elämä. Ja ykkönen on kaikista pisimmällä ja sitten nolla on jo niin pitkällä, että ei täällä tarvitse olla. Niin jos sä oot vaikka seiskatilassa, niin sä tarvit huonon menneisyyden, koska sulla on paha olla. Ja sä et huomaa, että sulla on paha olla ja sun pitäisi hiljentyä tai miettiä, että mistä se tulee. Mutta kaikista helpoin tapa on syyttää menneisyyttä esimerkiksi. Tai ulkopuolista. Että mun sisäinen olotila johtuu ulkopuolisesta. Se on se, mitä me silloin edellisessä istunnossakin sun kanssa, että me olemme täällä sen takia, että me tunnemme syyllisyyttä. Ja sitten me syyllistämme tietysti ulkopuolista. Eikä usko, että minä olen sen aiheuttanut, sen mun menneisyyden tai sitten tämän hetken. Ja mä ehdottaisin, että mennään, koska mä ymmärrän, että ei juuri kukaan ymmärrä, että on nyt päinvastoin kuin meille on opetettu, niin jos lähdetään siitä, että kuka minä olen, niin meille on uskoteltu, tässä on yksi valheellinen totuus myöskin, että meille on uskoteltu tämä totuus, että ajattelen, olen olemassa, mutta se onkin päinvastoin. Koska Eli mikä on päinvastoin tuossa? Se, että silloin kun ajattelen, en ole olemassa. Ja luuletko, että sä pystyt valitsemaan, mitä sä ajattelet? No näin luulen juuri.
Niin. näin juuri, siis luulen kyllä, että Joo. pystyn valitsemaan, mutta kyllä mä ymmärrän sen, että ajatteluni on aika pitkälle siis sellaista ehdollista ja ehdollistunutta, eli siellä on paljon niin kuin järjestelmiä, joihin olen oppinut uskomaan, mutta se ei välttämättä kerro sitä totuutta, että näin olisi. Ja mä ymmärrän sen, että olen näiden ajattelujärjestelmien uskomusten vanki. Ja näin ollen en ole vapaa siinä. No joo, jos ja kun asia on niin, vakuutan, että asia on niin, että me emme pysty päättämään, mitä me ajatellaan, niin silloin voi kysyä, että kuka sinä sitten olet, jos sä et pysty, jos et sä ole se ajattelija, se ajatus. No silloin voidaan ajatella krishnamurtilaisittain, kun meillä on semmoinen krishnamurtilainen menneisyys sun kanssa, että siellä on se tarkkailija. Että olenko mä sitten, enkö mä olekaan se ajattelija, vaan mä oon se tarkkailija, mikä tekee sitä syyllisyyttä, kun sä oot ajatellut vähän väärin, niin kuin äsken, että mikrofoni unohtui, niin sit sä voisit syyllistää itsesi, että voi hitto, mutta sä et tehnyt niin. Niin se tarkkailija on se, ketä sanoo, että no aika hyvin meni, mutta kyllä pitäisi parantaa. Sille ei mikään riitä sille tarkkailijalle. Mutta sitten ihmiset on sitä mieltä, että kun ne meditoi, niin silloin ei ajatella ollenkaan, mutta mä oon kysynyt monelta joogaopettajalta ja meditaatio-opettajalta, että pystytkö olemaan ajattelematta, niin kaikki myöntää rehellisesti, että en. Mutta silloin kun on siellä ajatuksettomassa tilassa, missä ei ole yhtään ajatusta, niin silloin huomaa tämän petoksen, että me ei valita meidän ajatuksia, vaan se on semmoinen, kun sä oot nuorena katsonut hyvin läheltä, harva meistä suomalaisista on nähnyt niin läheltä elokuvan tekoa, niin se ajattelujuttu onkin vaan se elokuva, mikä on laitettu sinne boksiin. Niin, ja se on 24 kuvaa sekunnissa. Niin, joo. Niin. Ja siitä muodostuu harha, että se on liikkeessä. Kyllä, ja tämä harha on semmoinen, että me katsomme sitä itse tehtyä elokuvaa ja luulemme, että se on minä. Mutta kun sehän todistaa, jos jokainen voi nyt sitten tätä kuullessaan, niin kokeilla, että pystyykö päättämään, mitä ajattelee. Ja sitten tulee siihen tulokseen, olen varma, että ei. No silloinhan tämä kaikki on jo tapahtunut. Ja silloinhan voisi tulla semmoinen olo, että vaude, tässä ei ole mitään huolta. Anteeksi, nyt jälleen pysäytän, koska ei ole helppo ymmärtää sitä, että sanot, että sittenhän kaikki tämä on jo tapahtunut, niin mikä antoi sulle niin kuin luvan hypätä tähän päätelmään siitä, että havaitsemme harhan tai havaitsemme niin kuin tämän ehdollistuman tai... Joo, pyydän anteeksi, että menin ilman lupaa sinne päätelmään, että kaikki on jo tapahtunut. Mutta mun mielestä se on luonnollista, jos me ei pystytä päättämään, mitä me ajatellaan. Se on samanlainen kuin se sun isäsi tekemä elokuva. Ihmiset katsoo sitä ja uskoo siihen. Niin kuin mä olin kerran Intiassa elokuvassa, se bambusta tehty elokuvateatteri, ja sitten se paha mies tuli puukon kanssa sieltä hyvän miehen takaa, niin ne huusi, että varo, koska ne usko siihen elokuvaan. Ja me uskotaan tähän elokuvaan, että me ollaan tehty se ajatus ennen kuin, sanotaan nyt vaikka, että ennen kuin me lähdettiin tänne.
Ja sitten me uskotaan, että me ajatellaan sitä nyt, niin kuin ne ihmiset, ketkä on siellä elokuvassa. Kyllä mä nuorena paneuduin Tarzan elokuvaan, että mä tulin Bioreksista ulos ja olin ihan vähän aikaa mielettömän Tarzan, koska mä olin niin syvästi paneutunut siihen. Ja samalla lailla me tehdään se juttu. Mutta jälleen tämä, niin kun, että menneisyys ja nykyisyys vaihtaa paikkaa, tai että tämä on jo tapahtunut, niin se yhtälö oli niin kuin aukeamatta. Että se ei sä et ole saanut nyt kiinni, ja mä ymmärrän, ei juuri kukaan saa tästä kiinni. Niin. Yritetään lähteä siitä, että onko ajatusta tässä hetkessä. Mä väitän, että ei ole. Joo, siis mä ymmärrän jälleen, siis ajatus on ehdollistuma. Ajatus on ajatusrakennelma, joka on itse asiassa harha tai harhaisesti aikaan saatu, harhan avulla aikaan saatu. Joo. Niin, kuin tämä elokuva, joka on useiden kuvien jatkumo. No, ymmärsitkö sä sen, että me ei voida valita ajatuksiamme? Joo, koska se mieli, joka valitsee, on se sama mieli, joka näkee, on muodostanut nämä kuvat. Joo. Eli se on niin kuin sen toinen puoli. Joo, niin silloinhan, eikö niin, että jos me ei pystytä valitsemaan ajatuksia, jos ne on jo, ei mennä nyt siihen, kuka ne on valinnut, ne meidän ajatukset, ja ajatuksista tulee teot, niin mehän ei olla nyt valittu tätä tilaisuutta, että me istutaan tässä, koska meidän se ajatus, mitä me seurataan ikään kuin sitä elokuvaa, niin kuin meidän ajatuksia, mutta ei me pystytä päättämään niitä. Että mä ajattelin tänä aamuna, kun join teetä, että mä lähden sinne Malminkartanoon. Paitsi että uskon, että me olemme siinä harhassa tai siinä käsityksessä, että mä pystyn. Ja me saatamme jopa väittää, siis kiven kovaan sitä ilman muuta pystyn, että minähän tahdoin tämän ajatuksen nyt seuraavan tätä ajatusta. Kyllä. Suurin osa katselijoista ja kuuntelijoita ajattelee, että noi on vähän dorkia, että eihän se noin ole. Mutta sitten jos mä pyydän, että ihmiset alkas tarkkailemaan itseensä, niin silloinhan, ja sitten tämähän tarkoittaa myös sitä, jos ja kun näin on, niin meillä ei ole semmoista vapaata tahtoa, minkä joku väittää, että Jumala antoi meille vapaan tahdon, mutta meillä ei olekaan mitään vapaata tahtoa. Koska me olemme siis tämän ehdollistuman vankeja. Niin koska me olemme ajatelleet jo sen ajatukset valmiiksi. Niin. No, tämä mä täysin niin kuin allekirjoitan. No hyvä. Että siis oikeastaan ja sen ajatuksen, että ajatus on kaiken ydin tai ongelma, oikeastaan ydinongelma. Niin, se on samalla, sitä voisi sanoa, että se on ego. Se on ego, ja kyllä, nyt sitten yhdistymme tässä. Henkiset ihmiset haluaisi päästä siitä egosta irti, mutta ne ei ole kuullut tästä, että siitä ei voi päästä irti, koska ne ajatukset on jo ajateltu. Onko tässä mitään toivoa nyt sitten sun mielestä? Niin, no, missä on se toivo, missä on olemassa siis niin kuin se toivo, joka on ratkaisun idea tai ydin tai mikä se on? No joo, nyt hyvä kun kysyit sitä toivoa, niin täytyyhän olla joku toivo. Tämä olisi muuten tosi masentavaa. Elikkä nyt päätettiin ilmeisesti sun kanssa, että kaikki ajatukset on jo
me ei pystytä vaikuttamaan omiin ajatuksiin, niin silloinhan sen mukaan kaikki olisi tapahtunut, mutta se on sen ekon, joku sanoo sitä karmaksi, sen ekon käsikirjoitus on tapahtunut ja me ymmärretään, että se ei ikinä loppuisi, jos me jatketaan sitä ekon tietä, koska syyllisyys sanoo se tarkkailija, että ei mennyt ihan tarpeeksi hyvin ja sen jälkeen me taas yritettäisiin parempaa, mutta se ei ole koskaan tyytyväinen. Aika hyvin meni, mutta sun pitää pystyä parempaan. Susta täytyy tulla niin kuin tarot tulkitsija tai henkisesti parempi ihminen. Niitä on tarjolla vaikka kuinka paljon, mutta se ei lopu ikinä se karma käsikirjoitus. Mutta on kuitenkin toivoa. Kadun toisella puolella on toinen elokuvateatteri. No. Ja kun me lähdetään sieltä elokuvateatterista, missä kaikki oli jo meidän ajatukset ja teot tehty, niin se elokuva jatkuu, vaikka me käveltäisiin sieltä pois ja mennään semmoiseen elokuvateatteriin, missä elokuva on tehty lopusta alkaen. Sitten me huomataan, että siinä ei ollut mitään järkeä tuossa leffassa, missä me oltiin aikaisemmin istuttiin. Ja me uskottiin hullut siihen, että me pystytään päättämään, mitä me ajatellaan. Ja siitä syntyy sitten, kun me vaan kehitytään, niin syntyy sitten parempi elämä ja parempia ajatuksia. Mutta nyt me nähdään tässä, tämä ihmiskunta on ajatellut sillä lailla. Ja nyt me nähdään se, mitä se on saanut aikaiseksi, tämä tilanne. Mutta kun mennään sinne toiseen elokuvateatteriin, siellä on ihan samanlaiset punaiset blyyssipenkit, mutta siellä on aika paljon vähemmän ihmisiä siellä. Ja se on tehty lopusta alkuun, niin kuin sen mun hyvän ystävän mittari mukaan, niin me mennään sieltä 10 nollaan. Ja sillä lailla, että me ollaan puhuttu tästä aikaisemminkin, että ainoa poispääsy on se, että me annetaan meidän syyllisyydet anteeksi. Ja mehän hiffattiin tässä jo, että me tehdään meidän menneisyys tämän hetken tarpeiden mukaan. Eli me annetaan se lapsuus isälle ja äidille anteeksi, niin siitä tuleekin hyvä lapsuus. Ja jos ihminen, kello on hyvä lapsuus, niin se ei syyllistä niin paljon tässä hetkessä. Ja sitten, jos siellä koulussa tapahtuu jotain semmoista anteeksi annettavaa, niin me voidaan antaa se anteeksi ja tässä hetkessä tapahtuu, niin me annetaan anteeksi ja me päästään siinä elokuvassa kohti nollaa niin kauan, kun ei ole enää mitään anteeksi annettavaa. Mutta se anteeksianto tapahtuu aina hetkessä. Ja äskenkin yksi jostakin syystä musta pemari tuli, kun mä luulin, että mulla on kiire tänne, mutta ei ollutkaan mitään kiirettä, niin ohitti tuolta väärältä puolelta. Ja se on ainoa, mitä mä tässä maailmassa yritän, on nopea anteeksianto. Mä olin lähes yhtä nopea kuin se pemari, koska se on tärkeää antaa mahdollisimman nopeasti. Tavallisesti me annetaan anteeksi sillä lailla, kun joku loukkaa meitä päivällä, niin illalla sitten se tulee mieleen ja on tosi paha olla silloin, jos ei ole antanut anteeksi. Mutta se anteeksianto menee sillä lailla, että me annetaan ensiksi sille tyypille anteeksi, että okei, hän ei tiennyt mitä tekee. Mutta se ei riitä, koska mä oon tehnyt tämän elokuvan, missä me nyt ollaan täällä elokuvateatterissa. Niin minä olen tehnyt sen elokuvan, niin mun täytyy antaa itselleni anteeksi. Ja silloin sä
etenet siellä. Eikö se kronologia kulje myös niin, että tai se niin kuin, asioiden syvällinen ymmärtäminen kulje myöskin sitä kautta, että mä ymmärrän, että toinen on minä? Joo, tai oikein hyvä. Tai se, että toi oli tosi hyvä. Nyt päästään eteenpäin. Eli sinä olet tehnyt tämän elokuvan, sä oot tehnyt minut tähän ja koko tämän paikan ja koko tämän maailman. Ja silloin sä otat vastuun siitä tekemäsi maailmasta. Se on ainoa tie edetä. Se on ja yhtä vaikea ymmärtää kuin se, että en ole päättänyt omista ajatuksistani. Ja sitten nyt tulee kuvaan näkökyky, että Pikkuprinssi sanoi yhdellä sivulla, että näen sydämellä. Että jos me katsotaan näillä fyysisillä silmillä, niin nehän tarkoittaa sitä, että ne katsoo niin kuin projektorin läpi, mikä on syyllisyys. Siellä on kaikki ne meidän anteeksi antemattomat jutut ja sitten me nähdään niin kuin ekon silmällä, että toi on hyvä tyyppi ja toi ei ole hyvä tyyppi. Toi ratkaisu maailmassa ei ollut hyvä ja toi on. Mutta sitten on semmoinen näkökyky, sanotaan nyt vaikka se Pikkuprinssin lause, että nähdä sydämellä, niin silloin se pyhä, se paha ja hyvä loppuu. Ja silloin me nähdään sillä oikealla, todellisella näkökyvyllä. Ja silloin... Siis todellinen on jotain muuta kuin vastakkaisuudet. Joo, kyllä. Se on anteeksi annettu näkökyky. Että kun sä oot vaikka et ole antanut, koska meidän nuoruudessa tatuoidet miehet oli joko vankilasta tai sitten merimiehiä. Sitten meidän on täytynyt antaa anteeksi niille nuorisolle, mitkä laittaa sydämen kuvia ja se on nykymaailmaa. Niin jos me oltaisiin jääty siihen, että me ei ole annettu sitä anteeksi, niin me nähtäisiin ne tatuoidut nuoret niin kuin huonoina ihmisinä. Mutta kun me ollaan annettu se anteeksi, niin me nähdään ne, ei ole sitä hyvää ja huonoa, vaan me näemme sen todellisella näkökyvyllä. Saitko kiinni yhtään? Kyllä ja mä oikeastaan niin kuin, palaisin vähän alkuun sillä lailla, että me teemme nyt siis toista vai kolmatta haastattelua, en tiedä kanssasi, mutta tai yksi taisi olla semmoinen kolman hengen dialogi, mutta ja sä olit tämän haastattelun kohdalla sanomassa jotakin sellaista, vähän vastustelemassa tätä, että ei tehdä. Ja sitten mä sain sut niin kuin muuttamaan käsityksen. Joo, niin mun mielestä tämä on ollut hyvin valaisevaa ja jollain lailla niin kuin uutta, ainakin mulle. Joo, ehkä se on mun ja se niin on sun sä oot kehittynyt niin paljon, koska sä näet mut nyt paljon kehittyneempänä. Koska mitään muuta ei ole täällä. Mun lempisanonta on, että olen yksin maailmassa. Jos ei ymmärrä sitä, että on yksin täällä ja on luonut tämän maailman, niin me syytetään Jumalaa tästä luomisesta. Me ollaan itse luotu. Niin sä oot luonut sun maailman ja tehnyt minusta paremman. Onneksi olkoon. No, sitä en tiedä, mutta mä aina jaksan kuitenkin niin kuin tämmöinen akateeminen termi olisi näin niin kuin opponoida sua niin kuin sun näkemyksiä, tai ainakin haastaa niitä, yrittää haastaa niitä, että jos ei muuta, niin ainakin sen, että mä
olen kiinnostunut ja mä haluan tietää enemmän, siis että mitä sä tarkoitat tuolla termillä ja mikä on tuo prosessi, tuo antautumisen prosessi tai mikä on anteeksi antamisen prosessi. Mitä se pitää sisällään, että en pelkästään niinku mukaudu siihen, että mä vaan sanon, että Mä oon tosi kiitollinen siitä, että sä oot jaksanut, että mä en todellakaan ollut tulossa tänne, koska se tuntui niin itsekkäältä. Ja sitten me puhuttiin siitä, että tai yksi mun pointtini, perusteluni siis tänne tulolle oli se, että kyllä aika on aika vakavaa. Siis niin kuin ihmisen kohdalla ja ihmiskunnan kohdalla ja luonnon kohdalla, että kyllä meidän täytyy tehdä niin kuin kaikkeemme, jotta voisimme olla edesauttamassa sitä muutosta. Joo, toi oli hyvä taas. Sä oot kyllä ihan elämäni paras haastattelija. Niin kuin ihan oikeasti, että koska tämä on tärkeää, minkä sä toit esille, että meidän pitäisi nyt parantaa tätä maailmaa. Ainoa tapa parantaa maailmaa on tehdä täällä itsessä se anteeksianto. Ja kun mä oon antanut itselleni anteeksi, niin mä oon antanut maailmalle anteeksi. Maailma on ihan oikeanlainen, siinä ei ole mitään vikaa. Ja jos mä näkisin, että siinä on jotain vikaa, niin silloinhan se vika olisi minussa. Koska minähän olen tehnyt sen maailman ja mä olen yksin täällä. Ja jos jokainen, tämä tuntuu taas uskomattomalta, mutta jos jokainen tekisi täällä Israelissa ja Venäjällä ja Ukrainassa sen saman tempun, että antaisi itselleen anteeksi, niin ulkoinen maailma muuttuisi täydelliseksi. Mutta kun me yritetään muuttaa ulkoista maailmaa sen takia, kun me ollaan syyllisiä. Mutta kiitos kysymyksestä. Kiitos tästä haastattelusta. Kiitos.